vaikka on tehnyt 15 vuotta paljon samantyyppisiä asioita, niin jälleen kerran nyt tässä vuoden sisällä on, niin kuin tuntuu, että on ihan hirveästi oppinut. Ja tavallaan osaa niin kuin uudella tavalla taas niin kuin lähteä ratkaisemaan. Tullut uusia näkökulmia. Täällä roolitkin on niin kuin tietyllä tavalla, voi olla myyntiä tai voi olla arkkitehti tai pallomuotoilija, niin niitä kaikkia rooleja pitää ymmärtää. Siinä mielessä monitaitoisuus korostuu, että on ymmärrettä eri asioista. Ja syvä osaamista löytyy sitten ihan maailman huippua siihen tiettyyn asiaan, kun sitä tarvitsee. Tietysti lähtökohtaisesti se, että tämmöinen, niin kuin tämän työn vaikuttavuus näkyy meille kaikille. Ja tavallaan se, että pääsee sitä arkea parantamaan ja tekemään tähän meidän yhteiskuntaan niin kuin hyvinvointia lisäämään ja tuomaan paljon uusia palveluita, niin se ehdottomasti motivoi.